Shadia Rusk on filosofian tohtori ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tutkimuspäällikkö. Hän on tutkinut ja kouluttanut erityisesti maahanmuuttoon ja kulttuuriseen moninaisuuteen liittyvistä yhdenvertaisuuskysymyksistä. Shadia vaikuttaa yhteiskunnalliseen keskusteluun muun muassa Twitterissä ja kolumnistina. Tervetuloa Shadia Rusk. Kuvitellaan, että sinun työpaikallesi haetaan uutta työntekijää. Hakuajan umpeuduttua käytte läpi kaikki työhakemukset ja pätevimmäksi arvioidut hakijat saavat kutsun työhaastatteluun. Mutta mistä arvio pätevyydestä, osaamisesta ja luotettavuudesta oikein syntyy? Koska olemme ihmisiä, arviointikykyymme ja päätöksentekoomme vaikuttavat ennakkoluulot ja stereotypiat. Yhtäältä ennakkoluulot ovat inhimillinen tapa järjestää ajatuksia ja hallita ympärillämme olevaa tietoa. Ennakkoluulot helpottavat ymmärtämään maailmaa ja yksinkertaistamaan monimutkaisia asioita. Turvaudumme ennakkoluuloihin, koska kaikesta ei voi itse tietää ennakkoon. Toisaalta ennakkoluulot ovat hyvin haitallisia. Yleistävät käsitykset ihmisistä johtavat siihen, että me kohtele ihmisiä yhdenvertaisesti. Kun arvioimme työnhakijoiden pätevyyttä, arviointimme perustuvat paitsi faktoihin, myös oletuksiin. Oletuksiin, joita teemme esimerkiksi ihmisen iän, nimen, sukupuolen tai äidinkielen perusteella. Tiesitkö, että työnhakija, jolla on suomalaiseksi mielletty nimi, kutsutaan todennäköisemmin työhaastatteluun kuin tismalleen samalla koulutuksella ja työkokemuksella työtä hakeva, mutta venäläis-, somali- tai kurditaustaiseksi mielletty nimi. Aklak Ahmadin kokeellinen tutkimus osoitti, että saadakseen yhtä paljon työhaastattelutarjouksia kuin suomalaistaustainen hakija, niin somalitaustaiseksi mielletyn hakijan on lähetettävä lähes 4-kertainen määrä työhakemuksia. Siinä missä suomalaistaustainen työnhakija sai 390 haastattelukutsua lähetettyään 1000 työhakemusta, niin somalitaustaiseksi mielletyn hakijan olisi lähetettävä yli 3900 työhakemusta saadakseen saman määrän kutsuja työhaastatteluun. Vastaavasti venäläistaustaiseksi mielletyn hakijan olisi lähetettävä yli 1700 työhakemusta ja irakilaistaustaiseksi mielletyn hakijan olisi lähetettävä yli 2900 työhakemusta saadakseen sen saman määrän kutsuja työhaastatteluun kuin suomalaistaustaiseksi mielletty hakija sai sillä 1000 työhakemuksella. Ja näiden hakijoiden ansioluettelot nimiä lukuun ottamatta olivat identtisiä työkokemuksen, koulutuksen ja myös erinomaisen suomen kielen taitotason osalta. Tämä on esimerkki rakenteellisesta rasismista yhteiskunnassamme. Rakenteellinen rasismi on yksi rasismin muodoista ja oikeastaan se kaikista vaikein ja vaarallisin. Kun puhumme siitä, että syrjintää ja rasismia on rakenteissa, niin emme puhu yksittäisten ihmisten ennakkoluuloista tai ajatusvinoumista, vaan siitä, että meillä yhteiskuntana on samanlaisia ennakkoluuloja ja ajatusvinoumia, joiden perusteella teemme samanlaisia suosivia ja syrjiviä päätöksiä. Rakenteellisessa rasismissa on kyse rasistisiin ajatusmalleihin perustuvista toistuvista tapahtumista, käytännöistä ja toimintatavoista, jotka ovat kiinteä osa meidän yhteiskuntaamme ja instituutioitamme. Eli toisin kuin usein ajatellaan, rasismi ei ole jotain poikkeavaa, harvinaista tai yhteiskunnan laitamilla sijaitsevaa, vaan rasismi on kiinteä osa yhteiskuntaamme ja sen toimintatapoja. Rakenteellinen rasismi vaikuttaa siihen, miten viranomaiset käyttävät käsitteitä, vaikkapa sitä, ketä kutsutaan maahanmuuttajaksi, ja miten nämä käsitteet vaikuttavat viranomaisten toimintaan. Myös median tapa käsitellä yhteiskunnallisia aiheita heijastaa ja uusintaa rasismia. Rasistinen ideologia perustuu ajatukseen siitä,
että tietty ihminen tai ihmisryhmä olisi muita huonompi ja toinen ihminen tai ihmisryhmä vastaavasti muita parempi. Historiallisesti rasismia on käytetty oikeuttamaan erilaisia vääryyksiä, kuten orjuutta tai muiden maiden valtaamista siirtomaiksi. Mutta valitettavasti rasismi voi hyvin yhä tänä päivänä. Edelleen rasistisella ideologialla oikeutetaan syrjintää alkuperän, etnisen taustan, kielen perusteella. On hyvä tiedostaa, että ihminen voi tulla syrjityksi myös useamman perusteen takia samanaikaisesti, esimerkiksi sukupuolensa ja alkuperänsä takia. Tätä kutsutaan moniperusteiseksi syrjinnäksi. Esimerkiksi maahanmuuttaneet tai rodullistetut naiset voivat samanaikaisesti kohdata seksismiä ja rasismia. Ja tutkimuksista tiedämme, että samanaikaisesti 2 tai useampaan vähemmistöryhmään kuuluvilla on moninkertainen riski kokea syrjintää. Rasistisen ideologian ja rakenteellisen rasismin lisäksi muita rasismin muotoja ovat vuorovaikutuksessa ilmenevä rasismi ja sisäistetty rasismi. Vuorovaikutuksessa ilmenevä rasismi on yhtäältä helposti tunnistettavaa, vaikkapa huutelua tai nimittelyä kadulla. Toisaalta vuorovaikutuksessa ilmenevään rasismiin lukeutuu myös vaikeammin tunnistettavia ja tahattomiakin tilanteita, jotka ilmentävät rasistista ajattelutapaa, kuten mikroaggressiot, eli kysymykset ja kommentit, jotka voivat olla tahattomia, mutta kuitenkin toiseuttavat ja ilmentävät syrjiviä stereotypioita. Jotta hahmotamme, miten yleisiä rasismi- ja syrjintäkokemukset ovat, pysähdytään hetkeksi tutkimustulosten ääreen. Syrjintäkokemusten yleisyydestä saamme joitain arvioita THL:n väestötutkimuksista. Ulkomailla syntyneiden hyvinvointitutkimuksessa Lähi-idästä ja Pohjois-Afrikasta muuttaneista 43% ja muualta Afrikasta muuttaneista 56% kertoi kokeneensa syrjintää kuluneen vuoden aikana vähintään kerran. Muualta Afrikan maista muuttaneista miehistä 60% ja naisista 50% kertoi kokeneensa vuoden aikana nimittelyä, kielteisiä eleitä, väkivallalla uhkaamista tai uhkaavaa käytöstä, ilkivaltaa tai ryhmän ulkopuolelle jättämistä. Myös yhdenvertaisuusvaltuutettu on julkaissut selvityksen afrikkalaistaustaisten kokemasta syrjinnästä. Selvitys kuvaa, kuinka rasismi on arkipäiväistä, vuorovaikutuksissa ilmenevää ja myös rakenteellista. Voimme myös vertailla rasismikokemusten yleisyyttä kansainvälisesti. Being Black in the EU-selvityksessä vertailtiin 12 EU-maata. Tuloksena oli, että rasistisen häirinnän yleisyys oli kaikista yleisintä Suomessa. Suomessa 63% vastaajista oli kokenut rasistista häirintää 5 vuoden aikana, kun tutkittujen EU-maiden keskiarvo oli 30. Viimeinen rasismin muoto, josta haluan puhua, on sisäistetty rasismi. Rasismi voi aiheuttaa sitä, että ajattelee vaikka omista afrohiuksista tai ruskeasta ihosta, että se olisi huonompi tai rumempi kuin valkoinen iho tai suorat hiukset. Eli rasistinen ideologia voi sisäistyä itseinhoksi tai kokemukseksi omasta huonommuudesta. Toisaalta on tärkeää todeta, ettei maahanmuuttotausta tai ruskea iho automaattisesti tarkoita kokemusta huonommuudesta. Monet pystyvät rakentamaan vähemmistöidentiteetin, kansainvälisyyden tai monipuolisen kielitaidon tärkeäksi osaksi minuuttaan ja vahvuudekseen. Mutta tässä onnistuminen riippuu siitä, mikä yksilön asema muuten on yhteiskunnassa ja minkälaisiin yhteisöihin hän kokee kuuluvuuden tunnetta. Vastauksena kysymykseen, mitä rasismi on ideologista, vuorovaikutuksessa ilmenevää, sisäistettyä ja rakenteellista. Ja juuri näistä rasismin eri muodoista johtuen rasismi on jokapäiväistä. Sitä on kaikkialla arjessamme, työpaikoilla, kouluissa, harrastuksissa, riippumatta siitä, olenko minä tai sinä nähnyt tai kokenut rasismia. Säännöllisin väliajoin näkee lehtijuttuja, joissa on haastateltu jotain maahanmuuttanutta henkilöä tai ei-valkoista henkilöä, joka kertoo, että en ole kokenut Suomessa rasismia.
Ja voi olla, että hän ei ole kohdannut tai tunnistanut tiettyjä tilanteita rasistisiksi. Ja voi olla, että hän on, mutta on helpompi olla muistamatta ja kertomatta. On hyvä tiedostaa, että rasismista puhuminen ja sen tunnistaminen on kuormittavaa. Monesti on yksilöille helpompaa ja psykologisesti suotuisampaa yrittää unohtaa ja olla kertomatta niistä tilanteista, olla kiinnittämättä huomiota. Monet maahanmuuttaneet ja rodullistetut henkilöt kokevat painetta mukautua sellaiseen hyvän maahanmuuttajan muottiin. Moniin meistä on tosi syvälle iskostunut semmoinen ajatus, että ei ole hyvä erottautua, pitää olla kiitollinen, ei saa uhriutua, pitää suoriutua mahdollisimman loistavasti. Että silloin saa ruskeana ihmisenä olla olemassa suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja jos sitten alkaa tuoda esiin sellaisia ongelmia kuin rasismi ja rasismikokemuksia, niin tulee haastaneeksi sitä vaadetta olla hyvä maahanmuuttaja ja kiitollinen. Rasismin olemassaolo ei ole mielipidekysymys. Se on yhteiskunnallinen, historiallinen, kulttuurinen ja rakenteellinen asiantila, josta on runsaasti tutkimustietoa. Siirrytään tämän luennon toiseen kysymykseen. Mitä on rodullistaminen? Kun koulutan ja luennoin rasismiin liittyen, minulta aika usein kysytään, Shadia hei, kun biologisia rotuja ei ole olemassa, miksi meidän sitten pitää puhua ja käyttää sellaista käsitettä kuin rodullistaminen? Ja kysyjä on oikeassa siinä, että biologisia rotuja ei ole olemassa. Rotu on sosiaalisesti ja kulttuurisesti tuotettua. Rodun käsite mittaa yhteiskunnan langettamaa identiteettiä ja siitä johtuvaa altistumista tietynlaisille yhteiskunnallisille rasitteille, kuten rasismille. Ja jotta me voimme tutkia rasismista johtuvaa yhteiskunnallista eriarvoisuutta, me tarvitsemme sellaisia käsitteitä kuin rotu tai rodullistaminen. Rodullistamisella tarkoitetaan sitä, että ihmiseen liitetään oletuksia, stereotypioita ja ennakkoluuloja todellisten tai kuviteltujen ominaisuuksien perusteella, esimerkiksi ihonvärin tai huivin käyttämisen tai tietynkielisen nimen takia. Rodullistaminen edeltää rasismia ja niillä on kiinteä yhteys. Molemmat tuottavat ja ylläpitävät ryhmien välistä hierarkiaa yhteiskunnassa. Suomessa rodullistettuja ryhmiä ovat esimerkiksi afrosuomalaiset, venäläiset, saamelaiset ja romanit. Myös monilla Suomeen adoptoiduilla on kokemuksia rodullistamisesta. Rodullistaminen, sen kautta ihmisiä luokitellaan kulttuurisissa ja yhteiskunnallisissa prosesseissa. Esimerkiksi kouluissa tapahtuu rodullistavaa ohjausta, kun maahanmuuttotaustaisia tai ei-valkoisia oppilaita ohjataan muita harvemmin korkeakouluopintoihin ja muita useammin perusteetta suomi toisena kielenä opetukseen. Eli tiedämme tutkimuksista, että ihonväri vaikuttaa siihen, miten ihmisiä kohdataan ja ohjataan meidän yhteiskunnassamme. Silti monesti ihmiset kysyvät ja kipuilevat, että miksi meidän pitää puhua ihonväreistä? Emmekö vie keskustelua ja yhteiskuntaa väärään suuntaan? Eikö meidän pitäisi päinvastoin pyrkiä olemaan näkemättä väriä? Olla kiinnittämättä huomiota tällaisiin eroihin ihmisten välillä? Vastaukseni tähän on joo, jos ja ei koska. Joo, jos yhteiskuntamme olisi jo sillä tavalla tasa-arvoinen ja yhdenvertainen, että ihonväri ei vaikuttaisi siihen, miten ihmisiä kohdataan ja ohjataan. Silloin riittäisi ajatus siitä, että olemme kaikki ihmisiä. Mutta ei, koska yhteiskuntamme ei ole vielä yhdenvertainen ja tasa-arvoinen, vaan ihonvärillä on merkitystä ja vaikutusta ihmisen asemaan yhteiskunnassa. Jos tässä tilanteessa emme pysty tai halua tai osaa puhua ihonväristä tai rodullistamisesta, silloin me emme myöskään pysty tunnistamaan sitä, miten ihonväri tuottaa eriarvoisuutta ja etuoikeutta yhteiskunnassamme. Siksi toistaiseksi ajatus siitä, että olemme kaikki ihmisiä, ei riitä, vaan tarvitsemme ymmärrystä siitä, miten erilaiset tekijät, kuten ihonväri, alkuperä tai etninen tausta, vaikuttavat yksilöön ja hänen asemaansa yhteiskunnassa, jotta voimme korjata eriarvoisen nykytilan ja tunnistaa ja poistaa syrjintä ja rasismi. Vastauksena kysymykseen, mitä rodullistaminen on.
Rodullistaminen on merkityksen annon prosessi, jossa ihmisiä luokitellaan ja arvotetaan hierarkisesti. Se on tärkeä käsite, vaikka se monesti tuntuu vielä vaikealta tai vieraalta. Se on tärkeä käsite, sillä käsitteiden avulla me jäsennämme ja ymmärrämme kokemuksia, pystymme jakamaan niistä muille, pystymme liittämään omat kokemuksemme osaksi isompaa kokonaisuutta. Haluan puhua sanojen tärkeydestä myös toisesta näkökulmasta, nimittäin rasististen sanojen vaarallisuudesta. Sanat ovat tekoja ja sanoilla on vaikutuksia ja seurauksia. Ihmisryhmien haukkuminen ja leimaaminen on vaarallisimmillaan silloin, kun ihmisistä aletaan käyttää epäinhimillistäviä sanoja. Meillä on hirvittäviä esimerkkejä historiasta ja myös tänä päivänä siitä, kuinka oikeutus vainolle ja hirmuteoille lähtee ja perustuu siihen, että ihmisistä on alettu käyttää epäinhimillistäviä sanoja. Siksi rasismia ei tule normalisoida. Sitä ei tule salonkikelpoistaa. Siksi tarvitsemme antirasismia. Antirasismissa ei ole kyse siitä, kuka on hyvä tai paha ihminen. Kun puhumme rasismista, puhumme globaalista, syvältä historiasta juontuvasta ongelmasta, ja me kaikki olemme altistuneita. Ja juuri sen takia me kaikki voimme olla osa ratkaisua. Palataan lopuksi vielä työpaikallemme, siihen lähtötilanteeseen, jossa meille haetaan uutta työntekijää. Tiedostamalla ennakkoluulojamme, oppimalla rasismista, ottamalla käyttöön syrjimättömiä rekrytointikeinoja, voimme muuttaa ja korjata eriarvoista nykytilaa. Tehdään yhdessä antirasistista tulevaisuutta, jossa työnhakijan nimi ei enää vaikuta siihen, kuinka todennäköisesti hän saa kutsun työhaastatteluun. Kiitos.